Rikko ja puolueen puheenjohtaja ehdokas Jussi Halla-ahosta. Hyvät vapunviettäjät, helsinkiläiset. On suuri ilo ja kunnia päästä puhumaan tähän tilaisuuteen näin hyvässä seurassa. Vappu on työväen juhla ja työväestä päästään nopean aasinsillan kautta aikamme suuriin kysymyksiin. Jos ajatellaan kulunutta vuotta, maailmaa ovat ihmetyttäneet brittien päätös erota Euroopan unionista, Donald Trumpin valinta Yhdysvaltain presidentiksi ja viimeksi perinteisten valtapuolueiden täydellinen romahdus esimerkiksi Itävallassa ja Ranskassa. Seuraava suuri mullistus nähtäneen ensi vuonna Ruotsissa, jossa kansallismielinen ja maahanmuuttokriittinen ruotsidemokraatit on muutamassa vaalikaudessa noussut politiikan marginaalista maan toiseksi suurimmaksi puolueeksi. Perinteinen vallan tasapaino porvari- ja sosialistiblokkien välillä hajoaa ensi vuoden valtiopäivävaaleissa riippumatta siitä, mitkä ovat täsmälliset kannatusluvut. Media ja politiikan perinteinen eliitti ovat tyytyneet kauhistelemaan populisteja henkilöinä tai puolueina, jolloin vähemmälle huomiolle on jäänyt paljon tärkeämpi kysymys. Miksi yhä suurempi osa tavallisista länsimaalaisista äänestää niin sanottuja populisteja? Amerikkalaisille ja heidän tyhmyydelleen tietysti naureskelemme vanhasta tottumuksesta, mutta onko 20% ranskalaisista tai ruotsalaisista oikeasti äärioikeistolaisia kannattaessaan kansallista rintamaa tai ruotsidemokraatteja? Vai onko kyse siitä, että yhä suurempi osa tavallisista ihmisistä on saamassa tarpeekseen ja valmis äänestämään mitä tahansa vaihtoehtoa sille poliittiselle konsensukselle, joka länsimaissa on vallinnut vuosien ajan? Globalisaation myötä länsimaiset yhteiskunnat ovat muuttumassa uudelleen luokkayhteiskunniksi, joissa käsitys yhteisestä edusta ja yhteiseen hiileen puhaltamisesta katoaa. Länsimainen työväestö ja alempi keskiluokka ovat suhteellisesti ottaen globalisaation suurimpia häviäjiä. Työpaikat katoavat ensin Itä-Eurooppaan ja sitten Aasiaan. Mutta toisin kuin kehitysmaiden köyhillä, länsimaalaisella duunarilla ei juurikaan ole ystäviä eikä ymmärtäjiä omassa kuplassaan elävien päättäjien keskuudessa. Samalla kun hän ihmettelee rapistuvia julkisia palveluja ja kärvistelee lainojensa kanssa, eikä voi olla varma töiden jatkumisesta, hän saa eliitin suunnalta osakseen lähinnä ylimielistä hihittelyä. Hänen pitäisi tuntea huonoa omaatuntoa siitä, että on niin sanottu etuoikeutettu valkoinen länsimaalainen, ja ymmärtää iloita hallitsemattomasta maahanmuutosta ja monikulttuurisuudesta, joka hänen näkökulmastaan tarkoittaa lähinnä lisääntyvää turvattomuutta ja rauhattomuutta asuinympäristössä ja lähikouluissa ja julkisten terveyspalvelujen ylikuormittumista. Perinteinen oikeisto-vasemmisto-jako on menettämässä merkityksensä, koska perinteisiä porvari- ja sosialistipuolueita ei enää erota juuri mikään. Kaikki verottavat työtä tekevää keskiluokkaa yhtä himokkaasti ja kaikki vaativat rajoja auki. Yksi oire tämän perinteisen jakolinjan häviämisestä on sosiaalidemokraattisten puolueiden syöksykierre kaikkialla Euroopassa. Uusi jakolinja kulkee globalistien ja kansallismielisten välillä. Kansallismielisyyttä kauhistellaan ja siinä kuullaan 30-luvun kaikua ja rautasaappaiden töminää. Todellisuudessa siinä ei kuitenkaan ole kyse sen ihmeellisemmästä asiasta kuin siitä, että meidän mielestämme oma kansakunta ei ole mikään illuusio tai konstruktio, vaan luonnollinen viiteryhmä. Meidän mielestämme suomalaisilla, kuten kaikilla muillakin kansoilla, on oikeus omaan maahan, eikä suomalaisten rakentama hyvinvointiyhteiskunta ole mikään globaali sosiaalitoimisto, johon kuka tahansa voi marssia esittämään röyhkeitä vaatimuksiaan.
Vielä joitakin vuosikymmeniä sitten nämä olisivat olleet itsestäänselvyyksiä punaisimmallekin sosiaalidemokraatille. Tänä päivänä niitä pidetään ääriajatteluna. Hyvät helsinkiläiset, Britannian EU-eron myötä on noussut keskusteluun myös Suomen EU-suhde ja mahdollinen uusi kansanäänestys Suomessa. Mielestäni tähän ajatukseen on syytä suhtautua jonkin verran kriittisesti. Kannatan itse eroamista Euroopan unionista, mutta jos kansanäänestys järjestettäisiin nyt tai lähitulevaisuudessa, häviäisimme sen todennäköisesti hyvin selvin lukemin. Historian traumat muokkaavat hyvin voimakkaasti suomalaisten enemmistön EU-suhdetta. Monet näkevät EUn turvallisuuspoliittisena ratkaisuna ja kiinnittymisenä läntiseen Eurooppaan. Hävityn kansanäänestyksen jälkeen kriittinen EU-keskustelu olisi Suomessa entistä vaikeampaa. Olemmehan itse usein toistelleet sitä, että kun kansa on puhunut, pulinat pois. Ennen kuin kansanäänestystä aletaan puuhata, on mielestäni tärkeää pyrkiä vaikuttamaan suomalaisten asenteisiin. On tehtävä selväksi, miksi EU-jäsenyys ei vastaa Suomen ja suomalaisten etua. Perustelut ovat täysin selkeät. Tämänhetkinen Euroopan unioni on epäkunnossa, koska sillä ei ole työkaluja korjata niitä ongelmia, joita se itse jäsenmaille aiheuttaa. Poliittisena utopiana syntynyt valuuttaunioni on tästä vain yksi, mutta sitäkin räikeämpi esimerkki. Yhteinen valuutta merkitsi käytännössä velkojen yhteisvastuuta, vaikka tätä ei ääneen sanottukaan. Jäsenmaat ovat kipanneet jo 7 vuoden ajan rahaa Kreikkaan, joka yhteisvaluutan avulla onnistui sotkemaan asiansa, eikä valoa ole vieläkään tunnelin päässä. Jotta tällaiset katastrofit voitaisiin tulevaisuudessa estää, unionin pitäisi pystyä kontrolloimaan jäsenmaiden pankkijärjestelmiä ja budjetteja tavalla, joka tuhoaisi jäsenmaiden kansallisen itsenäisyyden. Suuri kysymys kuuluukin, onko etujemme mukaista, että suomalaiset luopuvat päätösvallasta omiin rahoihinsa ja omaan budjettiinsa, jotta voitaisiin pelastaa yhteisvaluutta, josta ei oikeastaan ole meille mitään hyötyä. Työvoiman vapaa liikkuvuus hyödyttää Suomessa ja muualla Länsi-Euroopassa lähinnä pientä korkeasti koulutettua kosmopoliittien joukkoa, jolle on luontevaa mennä asiantuntijatehtäviin Berliiniin tai Lontooseen. Suomen kannalta oleellisempaa on, että vapaa liikkuvuus tuo tänne kymmeniä tuhansia köyhempien jäsenmaiden matalapalkkatyöntekijöitä, jotka tekevät työt halvemmalla kuin suomalainen. Työvoiman vapaa liikkuvuus ei toimi unionissa, jonka jäsenmaat ovat palkka- ja elintasonsa osalta niin eri maailmoista kuin ne tällä hetkellä ovat. Ongelmia voidaan hillitä vain kohottamalla köyhempien maiden oloja, siirtämällä niihin unionin kautta koheesio- ja rakennerahaa, jonka maksavat veroillaan Suomen kaltaisten maiden keskiluokat. Schengen-alue on mahdollistanut laittomien siirtolaisten ja toisaalta rikollisten ja terroristien esteettömän liikkumisen Euroopan sisällä. Schengen-järjestelmä on mielekäs vain, jos samaan aikaan pystytään valvomaan yhteistä ulkorajaa ja torjumaan siirtolaisvyöryä Välimeren yli. Valitettavasti tähän ei vieläkään löydy poliittista tahtoa. Asiat eivät ole riittävän huonosti. Sitten kun ne ovat riittävän huonosti, niille on myöhäistä tehdä mitään. Euroopan unioni ei kykene puolustamaan jäsenmaita ulkoisilta uhilta, mutta samaan aikaan se pyrkii estämään jäsenmaita etsimästä kansallisia ratkaisuja. Hyvät helsinkiläiset, EU:sta eroaminen ei siis ole tämän päivän eikä huomisenkaan asia. Kuitenkin ongelmat, joihin viittasin, etenkin laiton ja niin sanottu humanitaarinen siirtolaisuus, ovat sellaisia ongelmia, että niihin on puututtava heti. Tähän tarvitaan kansallisia päättäväisiä toimia, mutta myös EU:n sisällä on rohkaisevia kehityskulkuja. Suomen pitää miettiä hyvin tarkkaan, mitkä ovat ne jäsenmaat, joiden kanssa meidän on järkevää tehdä yhteistyötä ja joista meidän kannattaa ottaa mallia.
Kun Suomeen vuonna 2015 tulvi irakilaisia nuoria miehiä iPhoneit kädessä ja setelit taskuista tursuten, kaikki toimenpide-ehdotukset tyrmättiin sillä, että ne olisivat EU-sääntöjen ja kansainvälisten sopimusten vastaisia. Sittemmin moni muu jäsenmaa on toteuttanut juuri sellaisia toimia liberaalien itkusta ja valituksesta piittaamatta. Kaikki on mahdollista, kun on poliittista tahtoa. Hyvät helsinkiläiset, kiitän huomiostanne ja toivotan kaikille hyvää vappua. Kiitos.